Tämä on 14. Kaikilla mukana ollut ei ketään muita ole ollut niin. Mäkikin joutuu olemaan, Mäkihän on ollut toiseksi, mutta sekin joutuu olemaan pois silloin kun hänen isänsä kuoli ja hän joutui hautajaisiin. Onko näiden matkojen luonne pysynyt samana koko ajan? No suurin piirtein. Ensin oli vähän voimakasta urheiluhenkiä ja on sitä ollut aivan viime talviin saakkakin, että on hiihetty tämä näydytkin. Alussahan oli tuommoisia matkahiihtoja, että kuljettiin Itä-Lappia niin 300-400 kilometriä ja tuommoisia 50 kilometrin päivälenkkiä. Niin nämähän alkoivat 56. 56. Ja niitä on ollut jatkuvasti paitsi yhtenä vuonna. Joo, Amerikan matkan aikana. Täällähän on aika kuuluisa presidentin sää. Yleensä presidentillä on hyvä sää. No oikein loistava, että jatkuvasti ollut niin kaunis sää, mutta pantu merkille, että aina tämä huhtikuun viimeinen viikko on kaunista Lapissa. Joo. No nyt viime vuosina on sitten siirrytty tänne Käsivarteen. Joo, kun Kemijoki yhtiö rakensi kämpän, niin tämähän on keittiön puolesta erinomainen juttu. Täällähän on kuule semmoiset ruuat, että ei saa missään ravintolassa niin Helsingissä ehkä muualla ulkomaillakaan näin korkea, Ranskassakaan näin korkea keittiöt ole kuin täällä on. Maisteri Mäki on semmoinen mestari ja sehän laittaa aivan erinomaiset ruuat. Ja tämä keittiöjuttu siinä nyt ratkaisee kaikki paljon, ettei. Nythän me toivomme tänne vielä sauna, että kaikki mukavuudet tulee. Niin täällä on kuin kotona. Täällä on kaunis ilma. Vähän se mitä hussakkaa. Noussut nyt hiljattain. Onko siellä kokit paikalla? Ne on siellä. Aha. Ei näy noita keittiökomennuskunnan miehiä rivissä. Aamulla saattaa olla parikymmentä astetta pakkasta ja puolen päivän maissa se menee nollaan. Ja iltasella saattaa olla sitten jo vesikeli. Että pahimmassa tapauksessa joutuu päivässä voitelemaan 3 eri kertaan sukset. Semmoista on sattunut monesti, että ihan noin kun on retki porukka ollut liikkeellä, niin siinä on miehillä tullut sukset siihen kuntoon, että on täytynyt jäädä jälkeen ja on täytynyt raaputtaa voiteet pois ja laittaa sitten sopivampia voiteita tilalle. No onko tämä tunturihiihto sitten, muistuttaako se normaalihiihtoa? No eihän se tietenkään tuommoista mitään kilpahiihtoa muistuta. Siinä on helpotuksena se, että täällä on yleensä kovat lumet. Tuolla itärajan puolessa siellä on pehmeät lumet ja täällähän on yleensä täällä tunturialueella, täällähän on yleensä kovat hanget aina. Tuulen kanssa tuo lumi täällä tunturissa, niin se kovettuu sitä mukaan kun sitä tulee. Nyt on harvinaisen pehmeät tällä kertaa.
Musta tuntuu, että täällä Käsivarressa on ollut huonompaa kuin siellä Itä-Kaisalla. Siellä on saatu joskus paljon. Siellä on tullut kalaa kovasti. Niin täällä ehkä liikkuu enemmän väkeäkin kyllä. En mä usko siitä, vaan se on ehkä siitä johtuu, että siellä on enemmän ahventa. Joo. Ja ahve on oikeastaan varsinainen pilkkikala. Mutta kyllä vielä 10 vuotta sitten tuolta Toskaljärvistä sai niin paljon kuin halusi. Joo. Se oli sekä kesällä että talvella aivan niin kuin aarrekammio. No se oli entisaikaan, se oli tarpeellista saada vähän tätä ruuan lisää. No se oli välttämätöntä, kun piti repussa kantaa ruoka. Mutta silloin oli se tietysti vähän paha vika, että jos oli huono keri ja oli etukäteen määrätty, että sinne ja sinne täytyy päästä. Siellä on leiripaikka ja sinne on pystytetty teltat, niin se oli mentävä sitten. Silloin tuli toisenaan raskaita päiviä, kun oli sanotaan nyt 0 keli ja pitkä matka. Silloin oltiin pääasiassa tuolla Itä-Kaisalla. Alussa oli aika huono pitää yhteyksiä, mutta sehän se on parasta, että saa olla rauhassa. Ja siinä nuorempana oli se onnistamisen ilo myöskin suuri tekijä. Ja sitä luulisi, että tuommoinen kauhean pitkä nousu, että se on kovinkin rasittava. Kun sitä rauhallisesti juttaa, niin ei se niin kovin paljon väsytä. Oikeastaan laskut on pahempia. PP-pihi. Suomeksi sanottuna paskasen peukalon pihi. Näkyy peukalo on just tuolta ihan puhas. No niin, peukalo on nyt toissapäivänä viimeksi pesty. No nyt. Miten perun missä vaiheessa? Perun kaatumaan koko ei se saa. Kummanlainen. Paasio ja Kaasalainen ja Paasio ja Kaasalainen ja Sääskilä. Ja mennä. Ja kun Sääskilästä pääsin pääministeriin. Mitä on halava? Savu väliin. Niin sekin on hyvä pottaa. No tää on nyt sitten se PPP. Tämä on PP. Joo. Pannu tyhjä. Jaappa leipää. Leipä nää leikkoo just. No leikkaa. Just leikkaa. Silmäni auki tuosta samoa. Minusta meidän täytyy voitakin tietenkin hakea. Täällä on voitakin. Onko siellä?
Niin, se oli se Haltian reissu. Silloin käytiin ensi kertaa Haltialla. Oli oikein kauniit kelit ja aurinkokin oli paisto niin Haltian päälläkin, että löydettiin helposti se pyykki ja kirja, jonka pantiin sitten nimet. Ja siihen mennessä ei ollut Haltialla käynyt kuin 600 ihmistä muistaakseni. Ja kirjat oli ja sitten tultiin alas ja keli oli hyvä ja maaherran suksi tarttui sitten kiveen. Hän lankessa polveen tuli tuommoinen pieni haava ja se alkoi turpaamaan. Niin meillä oli poromiehenä siihen aikaan Antti Aslakan poika Juuso ja sitten Antti oli tottunut aina iltasella käymään siinä teltassa missä asuttiin, että sai niinku iltakopsut ja sitten kerranhan sattui tulemaan siihen aikaan kun pantiin Pirtu hauetta tähän maaherran polveen, niin Antti louhi lausumaan, että kyllä se Lapin läänissä pitää olla semmonen maaherra, joka osaa hiihtää. Se on tällaiset pitkät vaellukset. Oppiko sinä heti jakamaan voimaa? No kyllä, siinä on pakko oppia. Tietysti ensi alkuun ottaa vähän liikaa. Mutta sitä oltiin sen verran paremmassa kunnossa, että sitten kyllä kesti. Ja oikeastaan silloin ei niin paljon kalastettukaan. Sitä sai sen verran kun tarvittiin, eikä sitä joka päivä tarvinnut yrittää. Tämähän on ajanvietettä nyt enemmän kuin. Mutta silloin päivä meni niin nopeasti, kun aamulla aikaiseen lähettiin ja sitten oli varattu aamiaispaikka ja nopeasti syötiin ja taas lähdettiin matkaan, että se oli koko päivä oikeastaan liikkumista. Kun lähdettiin tuosta Utsjoen Vöhtiolta ja hiihtettiin tänne Kevon latvojen kautta tänne Nelostien Vöhteen, niin oli aina näillä hetkillä semmoinen niin kuin pikataipaleeksi sanottiin, että sitä mentiin joskus oikein lujaakin ja lähdettiin tästä Tuntsan kämpältä yhtenä aamuna siinä 7:30 aikaa ja se oli muistaakseni silloin tämä Möhti Huhtala oli tämän hetken johtajana. Hiihtelin siinä edessä, kun alkoi suksen kannasta kuulumaan semmoista kopsetta, niin Huhtala siellä hiihti siihen kantaan sitten ja niinhän se vauhti siinä kiihtyi aina pikkuhiljaa ja ei meitä sinne kämpälle saapunut sitten, kun presidentti saapui ja Huhtala ja yksi silloinen ylikyhtentti Laitinen ja sitten minä ikisenä ja kaikilla paitamme. Siihen oli sitten tuotu siihen kämppään sankollinen kylmää vettä, niin presidentti hiisui itsensä alasti ja sanoi, että ottakaa tuo sanko ja hyppäsi sinne ulos hankeen ja sanoi, kaatakaa tuo sankollinen vettä hänen niskaansa. Niinhän minä sen kaasia ojensin kuivat pyyhkeen. Hän pyyhki siihen ja kuiva paita päälle ja toiset tuli sitten aikojen päästä. Kylmän rauhallisesti nyt vaan. Tuonne ei tarvi olla nyt niin. No ei yhdellä miehellä sen kun nyt
Menepä istumaan. Saadaan edustavaa. Vie lautaset jo valmiin. Vie kummalle. Mäkin. Tuli ja ottanut. Tuleeko paremmin? Kyllä. Pane Lapin miehet tuonne istumaan. Lisä Lapin miehet. Saamen pojat. No joo. Siellä vaan tuttamassa. Se meni kuitenkin levylle. Levylle kuitenkin Ei ole yhtään väliä tosta. Lapin väestöhän on kovasti vaatinut rajoituksia ja vetoneet siihen, että moottorikelkka häiritsee poroja. Mutta tutkimukset ovat osoittaneet, että Lapin ihmiset käyttävät runsaasti moottorikelkkoja itse. Ja on tullut kysymys siitä, että onko lantalaisen käyttämä moottorikelkka vaarallisempi vaatimille, tiineille vaatimille kuin Lapin miehen moottorikelkka. On päätetty siihen, että tiede ei ole vielä antanut siihen pätevää vastausta. Kyllä se on sitten vaarallisempi, että jos sä ajat, se kiertää poro. Jaa, se saattaa olla vähän. Lappalainen, joka poroissa, se ymmärtää kuitenkin kiertää ja ajaa vain hyvin. Tietää missä on vasomispaikka. Niin, ja tietää missä on Niin. Tule tuo. Kyllä minä uskon, että herra presidentti on oikein. Vuosi lisää. Kyllä meidänkin huomasin, kun ajoin, että porot oli laukkuneet tuossa meidän. Minulla on se käsitys, että jos me pidämme paikkakunnan väestön kurissa hyvässä, niin kaikki turistit kysyvät neuvoa paikkakunnan väestöön. Mitenkä tulee mennä ja mitä saa mennä? No niin, pitäisi. Niin me vaan jos turisteina olisin kysyä. Jos minä lähden Spooneen liikkumaan johonkin, niin minähän tietysti tuttavilta pitää aina miten Joo. mennä. Tää rupee matkattaa. Kyllä minä uskon, että me sovimme tässä. Tämä on huono keksintö. Tämä on kotimainen keksintö. Tämä Rakovalasta. Ei vaan tämä räiskeleitten syönti rakovalkea. Tämä on ainoa seurue maailmassa, joka sitä tekee. Enda sällskapet i hela världen som äter de här tunna pannkakorna under såna former som serveras. Säger herr presidenten. Och det finns ingen som har någon anledning att ens tänka på en gensaga i det här. Kukaan ei voi jäljitellä kyllä. Ei. Ei. Yleensä koko tämä meidän porukka on aina hyvin tyytyväinen tähän. Yrjöstä nyt ei tiedä aina, se ei ollut aina mukana. Kuule, kyllä minä viime vuonnakin söin tämän räiskälin. Kyllä. Se olikin mun viimeinen teko. Ja nyt on helikopteri. Semmoista koiraa, joka niin kuin Enotin vielä, kun näyttää näin, niin koira hakee sen numeron jakoalainen kiitopakki. En minä tiedä. Mitä semmoista minä ei ole opettanut.
se on selvä. Se on Norjan raja vasta, se menee yli. Kyllä ne norjalaisten kanssa ruuvimme siitä asiasta. Joko se on Juuson jälkeen perinnönjako. Tiistaina pitäisi olla toinen porot pannaan aina rajoitteisesti tiistaina. Oikeastaan ei ole. Niin kuin tavallista. Niin kuin tavallista. Se oli 12 000.